Hei, tässä on Paula Koivuniemi. Provisorokissa ollaan, yes. Ja katselet sinä muuten staraa. Kannattaa katsoa. Moikka. Tervetuloa Staran videopodcastin pariin. Provisoroko homman nimi. Toinen käsi kipsissä, toinen nyrkissä. Kuka tämä mies on? Onko tutun näköinen? Tsekataan, jos äänestä tunnistaisi. Jaa, Ristusnotto Komio. Harvinaisen mahtavat markit täällä Pohjanmaalla. Kotokunta kuitenkin. Seinäjoelta äijä. MC Jukka Dutsoneista, moro! Moro. Miten menee? Mitä? Ihan lepposaa. Viimeistä päivää viedään provinssirokkia. Vähän pääkipeä. Mitäs sulla? On vähän pääkipeä, mutta varmaan eri asiasta. Mä oon varmaan hakannut sitä seinää niin paljon viime aikoina. Ei, hyvä meininki. Kuitenkin kotifestarit, niin joo. Täällä on ollut aina hyvä olla. Kattakin oot näköjään hakannut jonnekin. Mikäs tarina tähän liittyy? Se on murtunut, mutta mun runkku käsikato niin nyrjähti niin pahasti. Mun nykyään hirveen likainen olo, kun pitää vieraissa. Nimenomaan. Me ollaan kuvattu 3. tuotantokautta, joka tulee keväällä ulos sit maailmalla ja Suomessa. Niin siinä mä onnistuin sen sitten murtamaan heti kuvausten alussa. Ja mä oon 3 viikkoa nyt kuvattu ja käsikipsissä. Vähän rajoittaa. Mites muuten, sä et tietenkään paljasta, koska tää tulee vasta myöhemmin telkasta sitten ulos, missä tuntissa se meni? Itse asiassa se meni semmosessa, mistä meillä oli 2 10-metristä paalua keskellä peltoa. Niissä oli bensiköydet ja sit mönkiällä ajettiin, bensiköydet oli mussakin, mönkiällä ajettiin niin pitkään kuin pystyttiin, niin sit päästään siitä irti, niin se menee se poing niin tolppien väliin. Sillä erotuksella, että siellä takana oli tynnä. Semmoinen iso torni, selkä edellä siitä läpi, ja sitten kun mä tulin takaspäin pää edellä, niin sitten siinä oli vielä yksi semmoinen tynnyrillä edessä, niin käsi eteen ja krotsi, ja siinä se sitten murtu. En ihmettele. Niin. Mutta ei mitään, pikkuviikkoja on helppo korjata. Näyttää niin. Hyvälle. Montako kipsiä sulla on ollut? Tai murtumaan? Ei niitä, silloin tällöin tulee. Silloin ehkä eniten pelästytti se, kun mä mursin selkäni, ja sitten ei tuntenut munia vähän aikaa. Niin. Mutta kyllä mä nykyään tunnen. Sen, mitä sen tuntemista on. Niin. Mitäs muuten? Ohjelmaa tehdään, mutta mitäs maailmalla menee? Ilmeisesti, oliko se 22 maata jossain vaiheessa? Meillä on nyt vähän yli 40 maata. Ihan hyvin. Silleen siistiä, että onnellisen asemalla päästy. Että nyt meillä on kansainvälinen rahoitus tuohon 3. tuotantokauteen. Ja Aussit, Ranska, Englanti, Uusi-Seelanti on rahoittaa sitä. Ja silleen hyvä meininki. Kuinka paljon tämä vie teitä henkilökohtaisesti tuonne reissuun, Australiaan tai muuhun sekoilemaan? Toivottavasti mahdollisimman paljon. Me käydään aina vähän riippuen, että just noin Ranska, Englanti ja Australia, noin on isoja maita, niin niissä sitten väännetään niin mahdollisesti jotain kiertuetta tai jotain, että mitä ikinä päästäänkään. Joo. Paljonhan me sinne halutaan, se on aina kiva reissata. Mitä ne on mieltä suomalaisista hulluista? Kyllä ne vissiin tykkää, kun ohjelmaakin katsoo. Ne on sanonut silleen, että suomalaisuus on hirveä ylivoima siellä, että onko vaikea edes kilpailla suomalaisia vastaan, kun tää on niin eksoottinen maa ja tää on vähän niin kuin tämmönen oma fantasia. Fantasia maa täällä, ei kukaan tiedä tästä mitään, niin sitten sinne voi vähän heittääkin välillä, että no kyllähän täällä on jääkarhuja, jotka kävelee kaduilla ja sitten ottaa sen kaiken ihan todesta. Joo, totta kai. Teidän leffahan toimi tämän niin kuin perus Dutson sekoilun lisäksi, sehän toimi aika hyvänä matkailumainoksena. Siinä oli hienoja Suomen kuvia ympäri, siis talvella, keväällä, kesällä ja muuta, niin onko tälle tulossa jatkoa myöhemmin, tälle leffalle ja matkailumainokselle? Matkailumainos, me ollaan hyvässä tai huonossa, jokainen päättää sen itse, En tiedä, katsotaan. Nyt kuvataan tuo 3. tuotantokausi ja totta kai niin kuin isona haaveena, että päästäisiin joskus tekemään ihan niin kuin isolla Amerikka-meiningillä leffaa, mutta päivä kerrallaan ja luu kerrallaan edetään, niin katsotaan. Nyt saadaan nämä 8 uutta jaksoa ensi kevääksi valmiiksi, niin sitten ruvetaan taas katselemaan, että mitä sitten tehdään. Joo. Mutta on toi, niin kuin se on ollut siisti, fanit on sanonut, että vitsi Suomi on niin makea. Itse asiassa täälläkin provinsissa on ollut ihan niin kuin jotain meidän faneja tullut jostain maailmalta. Totta kai bändien takia, mutta muutenkin, että me ollaan tuotu sitä hirveästi aina esiin. Että onhan tää Suomi niin ylivoimainen paikka elää ja asua.